Joo. Se lähtisikö tosta tulee komeasti lentoa. Ei lähtenytkään. Huono linkki. Tupu! Syödäänkö tänään ranskalaisia? Joo! Pakastimessa ranskalaisia. Jee! Mä en oo koskaan ollut valmennuksessa. Etkö? No en. Sä oot epäpro. Mä oon oikeesti epäpro, mä en osaa ratsastaa. Et niin. Painu tuu täältä. Mikä ääni? Ei Vilma suutu noille koskaan. No niin. Säkä kutjoo. Itse läskimakkara. Ei niinku mitään järjestystä. Joo. Ihan perseestä. Nugettibaari. Hirveä siellä ratsastaa. Hirveä ratsastaa. Iivari! Iivari! Moi! Moi Iivari! Älä nyt se Nom. Kiva kun sotkes mun pullon. Iloinen tänään. En. Mut. Pullo. Se on vihainen. Hyi. Ai sitä pääskä. Voi helvetti. Niin mä haluin. Kukaan näistä hevosista ei kiellä. Tylsiä hevosia. Noi. Noi. Moi. Panin silmät pursuu ulos. Menee sinne. Ei vittu. Hyökkäät mun kimppuun. Sait niinku kirjaimellisesti lähikuvan. Joo, ei ollut tarkka varmaan. Nelli kotihengetär. Hei, no mitä sä laitat ekana? Tän. Ei. Se pitää laittaa ekana se toinen remmi. Sinä paska. Toi raapii itse kuin koira. On. Tosi söpö. Mun käsi kyllä kelpaa, mutta ei roisan. Mitä vittu? Voit laittaa joku... Se tulee suoraan mua päin. Meni hullu.